Äitiä pelottaa. Äitiä pelottaa, sydän hyppää kyllä. X-Prosta. 10/10.
kyllä siistiä. Eli tää on mun pikkuveljen mopo tai mun oma. Mutta mä saan tulla luvaa, että mä saan ajaa hetken. Mä ajoin vähän enemmän kuin hetken. Tää on 60 X-Pro. Ja tää on aika uusi vehe. Joku pari kuukautta sitten ostettiin tää. Ja tää on mun pikkuveljen tää X-Pro. Vähän lunta tuolla. Ui. Toi on vähän mennyt rikki tästä. Rikki? Niin, kato. Se on tässä tossa. Niin joo, se oli mennyt rikki. Totta. Niin joo, ja meillä tosiaan jäi kesken se ketjun kiristäminen. Noniin. Oliko kiva? Joo. Joo, näytti kyllä kivalta. Joo, X-Pro. Ihan hyvä mopo. Joo. Noin edulliseksi. On sitä pakoputki irronnut pari kertaa ja Joo. sitten tuo lämpöpelti irtosi tosta. Siinä on pari reikää nyt tossa putkassa. Sitten tuo on mennyt rikki tuo. Pistikö se hanaan kiinni? Joo, pistä. Joo. Mutta muuten ihan soiva peli kyllä. Onko se silleen alaspäin? Joo. Hyvin kulkee. Joo. Palaako sormi? Ei pala. Tykkään lumihankkeen. No niin. Suosittelisitko X-Prota? Suosittelisin. No niin. Jos aloittaa jonkun mopouran, suosittelen X-Prota. Joo. Se on Ihan. hyvä silleen aloittelijoille, jos ei oo tottunut vaihemoppoon niistä. Joo. Mutta hyvä peli tuohon hintaan Joo. aloittelijalle. Saa nähdä kauanko se kestää, mutta Niin. ainakin tähän asti Kestänyt. pääosin kestää. Tänne aina pientä laittua, mutta tähän on kaikissa. Niin, sitä on kaikissa. Sun mopo on vielä tuolla remontissa. Mun mopo on vielä kaupassa.